Mutta se on itse myös korjattu nyt. Mahtavaa. Lähdetään sieltä myös liikkeelle samalla mustalla orkillaan. Simo Suppanen. Kyllä menee komiasti. Kyllä menee komiasti. Sillä oli viivatti soikoon melkein kello pystyssä. Oli ihan mahtava veto. Simo. Näin, sieltä lähtee sitten liikkeelle. Juha Solkias ja FH Volvo 16. FH 16 Volvo. Ei reikiä, mutta niin. Siellä ne oli kuormat kaikki. Ja näin annettu sieltä vihreä lippu Jari Suoantilalle. Ja katsotaanpa miten käymään. Tässä tämä nuorisoketju kanssa kävi keskustelu, että mitä leikkaavat, että mitä tapahtuu. Nyt kuunnellaan tarkka mitta. 16. Tuo lavetti kyllä arvoton, täytyy sanoa, kun valot syttyy itkalevyssä punaiset vaunuot. Hyvä yleisö, Jari Suoantila ja Scania R500. Tämä on ainakin pohjakierrokset kohdallaan. Siinä teki kyllä pelimiehen liikkeen ja löysäsi kaasun siinä kohtaa, kun totesi, että ei enää hirvittävän paljon pidemmälle mennä. Kuunnellaanpa vielä mitta hänen vedostaan. Katsotaan, tuleeko tupla full pull. Se on Simo Suppanen ja musta orhi. Siihen se jäi reiluun 80 metriin, kun laitettiin vähän vastusta sinne lisää. Ja 86-87 ja se oli kyllä komea veto Simolta. Aivan näytteli, kun tuossa Kania olisi lähtenyt tuossa keulimaan ja vaihto myös Simolla oli kyllä täydellinen. Aivan mahtava päättää.